Raha. Mä oon tässä tuijotellut tuota posteria semmoset viimeisen kuukauden ajan ja se on edelleenkin tyhjä. Mitä sitä puuttuu? No sitähän puuttuu vaikka mitä tällä hetkellä. Oon tässä miettinyt, että hirveä määrä mulla on tehnyt aikaisemmin jo tuota tutkimusta. Ihan rehellistä tutkimusta siitä, että miten meidän tämä maailma pyörii ja toimii. Tämä aihe on niin laaja, että sen takia, että mä oon tässä kuukauden ollut tyhjänä ja se on tuntunut niin kuin mahdottomalta möröltä selittää. Mutta nyt ajattelin ottaa semmoisen ihan yksinkertaisemman tavan lähteä tähän ja ihan vaan tuota puhtaalta pöydältä ilman mitään selitän vaan millä tavalla mä itse oon kokenut tämän asian. Eli suuri osa ihmistähän ei ymmärrä yhtään, että mistä se raha tulee tilille, mistä se aina kun töissä käy, niin no töistä saa rahaa. Näinhän se toimii. Työnantaja maksaa sinulle massia ja sitten sillä rahalla sä pystyt ostamaan tiettyjä juttuja. Mutta missä se rahan arvo itsessään piilee ja minkä takia tai mistä se ylipäätänsä tulee sinne työnantajan maksettavaksi ja miten homma toimii, niin mä selitän tämän nyt. Omasta näkökulmasta niin kun olen tehnyt katsonut varmaan 30 eri dokkaria rahasta laajasta toiseen, puolelta toiselle, tehnyt tuhansia tunteja niin kuin selvittänyt tätä. Ja siinä vaiheessa, kun itselle niin kuin alkoi valkeamaan tämä koko, itse kun sanoin sitä niin kuin pyramidin huijaukseksi, kusetukseksi, niin se on vaan niin semmoinen iso juttu ymmärtää ja tajuta, että mitä se meinaa meille, mitä se merkkaa meille ja miten se vaikuttaa meidän elämiin. Elikkä selikkäs. Raha. Ai. No tämähän tässä on yksinkertaisesti yksi Amerikan dollari. Rehellinen dollari siinä on. Oliko tämä nyt Lincolnin vai kuka tämä äijätys on? Washington. Yksi dollari. Ja täällähän näette heti tämmöisen yksinkertaisen symbolin, että siellä on ylhäällä pyramidi ja ylhäällä on Illuminaatin silmä tuijottamassa. Kaikki vallitseva silmä. Ja tämähän itse asiassa Anuseptis Novus Ordo. Hetkinen, mä voin katsoa mitä tuo meinasi. Eli tämä tässä, niin tämähän yksinkertaisesti Anuseptis Novus Ordo Septepepe. Tämähän meinaa siis, että Jumala on antanut meidän, tähän voi monella tapaa kääntää, mutta ainakin itse mitä olen ymmärtänyt tämän käännöksen on sillä, että Jumala on antanut meille luvan tietyllä tapaa niin kuin hallita, että me olemme hallitseva voima. Tai jotenkin tälleen, voitte ehkä laittaa kommentteihin, jos paremmin osaatte suomentaa, mutta näin mä ainakin itse olen ajatellut tämän ja olisi vähän hauska silleen, että en mä tiedä, symboliikka. Sitten. Kaikkihan lähti oikeastaan, meillähän aikaisemmin oli valuutta ja kaikki tämmönen niinku rahan arvo, niin se perustui aina kultaan ja siitä, että niinku kultaa vastaan esim. Yksi dollari maksoi tietyn verran kultaa. Ja tälläkin hetkellähän sama on, mutta sitä kultaa piti olla pankeilla siellä holvissa, jotta jos joku tyyppi niin kuin tuli pankkiin ja sitten näin, että hei, anna minulle 500 dollaria, 500 euroa, niin minä annan tämän verran kultaa sinulle. Ja ne vaihtoi sitä kultaa niin kuin siihen valuuttaan. Ja tähän se perustui silleen, että sulla aina oli sitä helppoa käteistä rahaa, jolla sä pystyt ostamaan ja sä pystyt aina mennä pankkiin ja vaihtaa se siihen kullaksi, jossa se arvo oli itse. No tämähän homma alkoi muuttumaan niin kuin 70-luvulla. Millä tavalla me pystytään kehittämään meitä, millä tavalla me pystytään kehitystä nopeuttaa ja periaatteessa antaa niin kuin firmoille ja bisneksille enemmän vaan kasvuvaraa ja tälleen. No hei, rahareservi, tämä on hyvä systeemi. Eli toisin sanoen, meillä ei tarvitse enää olla sitä kultaa siellä pankissa niin paljon.
olla niin kuin pelkkiä digitaalisia numeroita, joita jaetaan. Ja tämähän mahdollisti lainan antamisen, niin kuin ihan isojen lainojen antamisen isommassa määrässä, koska lainahan muutenkin toimii sillä tavalla, että no, mennään siinä kohta. Rahareservit mahdollisti tämä, että jenkit pystyy alkaa kasvamaan ihan räjähdysmäisesti. Ja siitähän alkoikin jenkkien niin 40 vuotta kestänyt kehitysbuumi. Ihan jäätävä Wall Street ja kaikki tahotaan rahaa ja firmat kasvoi ihan jäätävää vauhtia ja näin. Tähän rahareservit, kun jos miettii, että ne lähti sieltä 2010, se prosenttimäärä oli 10%, eli se on niinku tippunut vuosi vuodelta alemmas. Ja 2010 vielä tää oli, että pankilla piti olla vähintään 10% varaa. Eli enää ei puhuttu ehkä kullasta, mutta puhuttiin siitä, että pankilla pitää olla omaa rahaa se 10% vähintään niinku takaamaan lainoja ja niinku asiakkaiden rahaa. Eli periaatteessa jos 10% pankin asiakkaista ottaisi rahat pihalle, niin ne pitäisi pystyä maksamaan se käteisenä. Mutta sitten, tässähän tämä meni niinku ihan, nyt tämän vuoden pandemian aikana Euroopassa tiputettiin rahareservin määrä 1% 1%, eli toisin sanoen, jos minä talletan pankille rahaa tonnin, niin pankilla pitää olla 10 € silleen takaamassa sitä massia. Ja samaan aikaan jenkit taas totta kai veti asteen lujempaan ja jenkeillä nykyään tarvitsee olla pyöreä 0% ihan vaan kestävän tai niin kuin kehityksen, jotta pystytään uudelleen käynnistämään tämä talous. Tämä hyvin vankalla pohjalla oleva talous, yhteiskunta, systeemi ja näin, niin toisin sanoen, nykyään kaikki raha, sillä ei ole mitään arvoa. Se on täysin arvotonta. Siis niin kuin se ei perustu mihinkään arvometalliin, se ei perustu mihinkään ajatukseen. Se perustuu pelkästään pyramidihuijaukseen ja manipulaatioon, ja nyt tuleekin siihen. Eli lähdetäänpä ihan yksinkertaisesti. Otetaan tämmönen yksinkertainen rahapyramidi, vähän niin kuin tuossa setelissäkin on. Niin oho, onpa. No kyllä se siitä. Ja tänne totta kai tulee eka se kaikki voiva silmä. Mistä se raha tulee? Niin siellä on siellä on silmä. Oho, pillu. No, se näyttää justiin tuolta. Tämä on globaali eliitti. Noin 5000-6000 äärettömän rikasta ihmistä, joilla on siteitä toisiinsa. Hallitsevat periaatteessa kaikkea tämän alapuolelle tulevaa. Jokaisen päätöksen, mitä keskuspankit, heidän ylemmät pankit, pankki, kaikki tekevät, niin ne tulee kaikki ne päätökset täältä totta kai. Tämä on se paikka, missä ihmisillä on eniten sitä valuuttaa ja jokainen asia, mitä meidän elämässä tai meidän yhteiskunnassa on tapahtunut, niin kuin Rooman valtakunnan, tai voin sanoa, että jos tämä Sumeriasta lähtien niin 4000-5000 vuotta sitten, kun ensimmäisen kerran meillä oli tämmöinen yhteiskunta, joka perustui rahaan, niin siitä lähtien on aina ollut pieni määrä ihmisiä, jotka on tehnyt kaikkensa, jotta sitä rahaa ja valtaa saadaan keskitettyä tänne just tänne enemmän ja enemmän. Ja jos mietitään viime vuotta, tämä on kaikista isoin ikinä tapahtunut niin kuin rahan ja valuutan ja voiman siirto. Meillä on 10 triljoonaa siirtynyt köyhiltä, kaikilta perustallaajilta tänne näin. 10 triljoonaa. Kelatkaa nyt tätä summaa. Niin kuin kaikki teknologiajätit, miljonäärit, niin kuin sinnehän se raha yhdessä vuodessa on siirtynyt niin kuin ihan ja meidän terveyden vuoksi. Meidän terveyden vuoksi. Mutta enemmän. Tässä on globaali eliitti. Se ei ole mikään semmoinen hurja salaseura. Tähän liittyy niin kuin monia perheitä, monia bisnesmiehiä. Sinua ei tarvitse olla mikään salaseuraan osallistuja, vaikka yleensä niillä kyllä, ne käy kyllä kokouksia keskenään. Ja se just Davoksesta pystyy esiin tutkia Davos joka vuosi. Euroopan rikkaimmat ja maailman rikkaimmat ihmiset
yhdessä keskustelevat, miten me voidaan tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Ja tällä hetkellä se keskustelu on just semmoista ollut, että no, ei anneta kellekään kaikki perustalle, että otetaan rahat pois ja me tarjotaan teille kaikki. Me annetaan valmiiksi tuota talo, valmis työpaikka, me hoidetaan kaikki, niin sehän sillähän se toimii. Mutta anyway. Globaali eliitin alla, niin täällähän toimii sitten pankkien pankki. Eli semmoinen instituutti, joka pitää huolta kaikkien maailman pankkien säännöstä, miten toimitaan. Eli just nämä rahareservien määrät, säännöstö. Periaatteessa kun eliitti määrää säännöstöön, niin sitten ne säännöt sieltä lähtee taas alemmalle. Eli täällä on pankki. Säännöstö. Mä laitan tän nyt tälleen, mä en oikein tiedä mikä on parempi niin kuin tapa suomentaa ja sanoa, että on, täällä, on niin kuin, täällä on kaikki ohjeistukset pankeille. Seuraavaksi tulee globaalit maailmanpankit, siis eli niin kuin maailmanpankki, IMF, tämmöset justi, jotka on taas niin kuin... Mä laitan tähän vaatteen. World Banks. Sitten seuraavaksi tulee ihan perinteiset pankit sitten, eli niin kuin Nordea, HSBC, Barclays, ihan mikä vaan, Swedbank, kaikki pankit niin kuin seuraavaksi. Tässä on niin kuin tämä pankkien yläpuolella oleva voima ja valta, ja tähän tulee sitten kaikki. Mä pistän tähän ihan yksinkertaisesti Nordea. OP. Näin suomalaiset, tää on yksinkertaisesti ja kiva. Pahoittelut, nyt tuli ihan epämukava virhe tuli tähän tuota. Eli siis ei tässähän vaiheessa ei tule vielä pankkeja. Tässä vaiheessa tulee ne rahareservit, eli Englannin pankki, Federal Reservation of USA, vai mitä vittua se onkaan, ja Australian samanlaista. Eli nämä rahareservit, jotka pitää huolta siitä, että on sitä rahaa siellä pankkiholmissa aina ja niin edelleen. Eli rahareservejä alle. Tähän tulee nyt ne peruspankit, eli OP, Nordea. Ja laitetaan vaikka HSBC. Ihan tuota, noin, jotta saadaan tämmönen vähän globaalinkin pankki tulee näkyviin. Eli tässä huomaa, niin miten paljon täällä näiden meidän pankkien niin kuin perustalla ja ajattelee, että pankki on se, joka voittaa, pankki aina voittaa ja pankki antaa lainaa ja tälleen. Mutta niiden yläpuolella on niin monta tasoa vielä, jotka hallitsee niiden pankkien toimintaa. Ja totta kai näitä pankkeja käytetään sitten siihen, että se pankki siirtää sitä valuuttaa jatkuvasti sinne ylöspäin, eli tänne, joka Jumala on antanut luvan heille hallita maailmaa. Tämähän periaatteessa on koko jutun juju. Ja sitten meidän pitää myös ottaa huomioon, niin kaikkihan pankit, niin kuin Nordea, OP, ihan siis kaikki maailman pankit, niin nehän ei ole mitään yksittäisiä tekijöitä. Kaikkien pankkien alla, kaikki pankit omistaa sama globaali eliitti, sama taho, eli jos alkaa katsomaan, niin kun, no mä voin laittaa tähän vaikka esimerkkiä, Nordean pankki, moni luulisi, että no kai se on suomalainen, vitut. Eli suuri osa omistuksista on, kaikki maailman pankit, niin ne omistaa kaksi. Tai niin kuin sijoitusfirmat omistaa, eli niin kuin Vanguard ja BlackRock. Ihan minkä vaan, niin kuin esimerkiksi Nordean pankki käy katsomassa, se oli jotain, just niin kuin enemmistöomistaja on aina Vanguard. Ja kuka omistaa Vanguardin? No, privaattiyhtiö, mutta ihan kourallinen sijoittajia. Eli ehkäpä maailman rikkaimmat ihmiset, ehkäpä voisivat olla ne sijoittajat. No ei vain, no joo. Mutta anyway, sieltä pystyy käydä katsoa, ja Yahoo Finanssista löytyy niin kuin kaikki nämä tiedot. Kaikki pankit omistaa samat suvut, samat ihmiset, tai niin kuin samat perheiden jatkumot, jotka on aina pitänyt näitä rahaa niin kuin ensimmäisiä pankkeja laittanut liikkeelle, niin edelleen samojen jatkumojen, sieltähän mennään
perheen suvulta, niin kuin, eihän se toimi silleen, että sinne vaan joku randomi äijä tulee ja no hei, minäpä jatkan tätä toimintaa nyt. Vaan se on just silleen, että perheen sisällä, suvun sisällä jatketaan ja annetaan niitä positioita eteenpäin ja näin. Pankkialla, no täällähän tulee sitten seuraavaksi kaikki jättifirmat. Eli voi ottaa nyt hyvänä esimerkkinä pandemian aikana esimerkiksi Pfizer. Oho, nyt meni. Pfizer. Sitten vaikka PepsiCo CO. Mutta periaatteessa nyt kaikki isot. Ei tähän paljon paremmin. Periaatteessa kaikki isot siis firmat, korporaatiot, niin tulee pankkien alapuolelle sitten. Heillä on vielä niin kuin teknologiafirmoilla ja kaikilla, niin niillähän alkaa nykyään olla ihan jäätävä määrä myös valtaa ja rahaa johtuen siitä, että täältä ne ihmiset, niin näillähän alkaa olla niin kuin sen verran rahaa, että yhteys globaaliin eliittiin on ihan taattu. Ja koko hommahan pyörii niin kuin silleen tietyllä tavalla tiettyjen ihmisten ehdoilla. Ei sen 99,9% ihmisistä ehdoilla, vaan ihan tiettyjen ihmisten ehdoilla, miten he haluavat pyörittää tätä taloutta ja yhteiskuntaa. Sitten täältähän yhtiöstä, niin sieltä maksetaan sitten sinulle ja minulle. Tässähän tämä nyt yksinkertaisuudessa on, niin yksinkertaisesti kun osaan selittää ja muutenkin näin. Ei, seuraavaksi mennään justiin siihen, että tässähän nyt olen vasta selittänyt, että miten tämä valtarakenne toimii, mutta sitten mistä se raha itsessään ja millä tällä hetkellä pelataan, niin se on velka. Ja justiin rahareservit 70-luvulta lähtien, niin sehän mahdollisti jäätävän velkaantumisen. Ja nykyään ei sinunkin rahat, mitä sä saat, niin se on velkarahaa. Kaikki on velkarahaa. Ei ole olemassa semmoista. Tämäkin. Tämä on painettua rahaa. Siis sille, että niinku ensin tänä vuoden aikana, niin viime vuoden ja tämän vuoden aikana, niin jenkit on painanut montako triljoonaa, lähemmäs 5-6 triljoonaa, tämmöstä, ihan vaan painamalla. Ja mitä se saa aikaan, kun painetaan rahaa? Kun täällä keskuspankki painaa rahaa, niin mitä tapahtuu kurssille, valuutalle? Mitä tapahtuu tälle jenkkidollarin arvolle? Se 5 triljoonaa, 6 triljoonaa, mitä painetaan, niin sehän vaan kasvattaa näitten määrää ja samalla se valuutan arvo tippuu. Sitä kutsutaan inflaatioksi, se on ihan yksinkertainen juttu. Eli toisaalta siitä sinulle tulevasta määrästä, niin se otetaan sinulta pois. Sinun rahan arvo ei ole enää niin paljon, joten sä et pysty ostamaan niin paljon asioita. Kaupoissa asioiden hinnat nousee, kaikki hinnat vaan nousee, koska sen valuutan arvo ei ole niin suuri, koska joku painaa lisää sitä. Eli mä nyt hyvin yksinkertaisesti selitän sen, että miten taas tämä pankkikusetus ja pyramidihuijaus toimii niin kuin tämän velan kautta ylipäätänsä. Eli otetaan tämmönen hyvä yksinkertainen esimerkki. Tekis mieli melkein kääntää tämä uusi parti. No niin. Eli otetaan, mä selitän nyt tämän tällä yksinkertaisella tavalla. Silleen miten se olisi 2010 mennyt. Eli silloin vielä kun oli rahareservin määrä piti olla 10%, niin homma olisi mennyt näin. Ilari Talolle 10 000 euroa pankkiin. Ja nyt tämä Ilarin. Mitä helvettiä, älä sinne keskity. Ehkä toi joku. No niin, ja sitten 10 tonni menee pankkiin. Eli Ilari pisti 10 tonnin, klikkaili pankki. Nyt pankki ottaa tämän 10 tonnin 10% reservillä. Pankki pitää 1000 euroa omassa holvissa ja lainaa 9000 euroa eteenpäin.
Eli nyt 9 000 on lainattu eteenpäin, saman tien sitä Ilarin summasta enää, mikä sillä pankki olisi pitänyt jäädä. Niin sieltä on tonni jäljellä, tonni on laitettu sivuun, 9 000 on laitettu uuteen lainaan. Ja tänään just sitten seuraavaksi Sami menee pankkiin. Sami ottaa autolainan. Nyt Ilari 9 000 ja se Sami ottaa just 9 000 autolainan. Niin Sami ottaa 9 000 autolainan ja sitä alkaa maksaa korkoa sitä saman tien, eli paljon maksaakaan sitten loppupeleissä ja muutaman tonin ekstraa siihen päälle. Ja nyt tosiaan, kun Sami on tämä 9 000 autolainan saanut ja joku päivä, kun se on maksanut sille pankille takaisin sen ja paljonhan on yhteensä maksanut, varmaan joku sanotaanko 13 000, who knows. Niin sittenhän Sami myy auton. Sehän myy sen auton poissa sitten. Eli se myy sen auton taas eteenpäin jollekin toiselle tyypille. Se Sami sai sitä autosta nyt 9 000 sitten. Sami myy sen auton 9 000 € eteenpäin. Ja mitä tapahtuu, kun Sami saa pankkitilille massia? Mitä tapahtuu, kun joku siirtää sen 9 000 Samin pankkitilille? No, pankki pitää 900 € holvissa ja lainaa eteenpäin 8 100 €. Yksinkertaista. Joka kerta kun se raha sinne tilille, niin se käsitellään uutena talletuksena. Eli pankki pystyy aina lainaamaan sen päälle, kunhan se rahareservin määrä pysyy silleen, että se on se 10% kaikista lainasummista. Mutta sitten tässä tulee just se mielenkiintoinen juttu, että koska jos se rahareservin määrä on tiputettu nyt 1% Euroopassa, niin pankkihan pystyy lainata aivan jäätävän määrän rahaa. Ja tällähän tavalla justiin yritykset on saanut ihan uskomattomia lainoja ihan pienellä katteella todella helposti. Ja sitä kautta ollaan saatu sitä kehitystä ja tällä justiin perustellaan tätä toimintaa, että no ei me enää rahareserviä tarvita, että kaikki perustuu velkaan, joten anyway, mitä meillä on reservissä enää? Jos meillä on 1% reserviä ja jenkeillä 0% reserviä, niin sehän meinaa sitä, että pankki pystyy ihan niin kuin antaa vaan rahaa näin. Kaikki, jotka tahtoo, niin ottakaa, maksakaa takaisin sitten kun maksatte. Niin kuin tällä tavalla. Ja jotta meidän talous pysyy niin kuin toiminnassa, niin sitä rahan määrä ja täytyy jatkuvasti kasvaa ihan jäätävää tahtia. Ja tämä on just sitä velan kasvamista, joka tapahtuu. Eli jotta meillä tämä nykyinen systeemi pysyy, niin pointti on se siinä, että nykypäivänä niin Ilarin 10 000 talletuksesta jenkit pystyy tehdä loputtoman määrän rahaa antamalla velkaa sen 0% reservillä. Euroopassa Ilarin 10 000 talletuksella pankki pystyy tehdä antaa 1 000 000, niin 10 000 pystyy antaa 1 000 000, pystyy antaa velkaa eteenpäin periaatteessa. Näinhän tämä reservi toimii. Ja tämähän justiin johtaa siihen kuuluisaan inflaatioon, että kun rahaa annetaan ja painetaan ja velkaa annetaan näin helpolla, niin johtaa inflaatioon. Eli joka vuosi esimerkiksi EU:ssa, niin euron kurssi tai euron valuutan arvo, niin kun ihan rahan painamisen niin tämmöisen inflaation takia, niin tippuu 2%. Eli euron ostovoima joka vuosi tippuu keskimäärin 2%. Ja sehän meinaa, että esimerkiksi 5 vuodessa, niin euron ostovoima on tippunut 10% määrän. Tähän meinaa sitä, että 5 vuodessa sinun palkka pitäisi nousta 10% ylöspäin. Mutta tapahtuuko asiat näin? No ei tapahdu, kun se aina joudutaan sitä palkan noususta siihen, että joudutaan olla lakossa, joudutaan tappelemaan sitä, että ei ole reilua enää, ei saada niin paljon massia. Sitten joudutaan niin kuin lakkoilemaan ja tämmöistä, koska se ei automaattisesti nouse. Jatkuvasti köyhiltä koitetaan ottaa pois enemmän, saa sitä rahaa sinne rahaympyrään ylöspäin. Ja niin kuin koitetaan, se on niin kuin niin. Tämän vuoden aikanahan jenkkeen rahan arvo on tippunut 10%. 10% inflaatio yhdessä vuodessa. Tuo on ihan käsittämätön määrä. Sillä, että jos sulla olisi ollut pankkitilillä
500,000 Amerikan dollaria, niin viime vuoden aikana sen hetkinen 500,000, niin no 50,000 on tippunut sen rahan ostovoimasta niin kuin yhdessä vuodessa. Niin, tuohon on ihan täys kusetus sille, että pankki pystyy vaan, vaikka sulla on sitä massia siellä tilillä, niin sen massin arvo jatkuvasti tippuu. Loppupeleissä pankki tekee niin paljon enemmän rahaa sinun rahalla, että ne pystyy ostamaan sinun asunnon, sinun, ihan kun sellainen tilanne vaan tulee, että tulee joku paha rahakriisi. Niin mitä siinä vaiheessa, ei kellään mulla ole mitään mahdollisuutta, kun vaan pankki ostaa kaikki pois. Ei, ne on vähän uhkakuvia, mutta kuitenkin se on vaan älytöntä, että kun, jos ei perustu mihinkään. Sitten sanotaan, että kryptovaluutat, niin niiden arvo ei perustu mihinkään. Se on pelkästään teidän ihmisten mielessä. Joo, mutta samalla se on kuitenkin meillä. Se on meidän. Me päätetään se arvo, eikä niin kuin ne... Me päätetään se arvo, eikä niin kuin täältä, täältä ja täältä päätetään sitä arvoa, että missä se rahan arvo on. Sitten vielä kun voi, jos tähän alkaa tänne menemään näitä tutkimaan, niin sitten kannattaa ihmeessä niin kuin just jo osakemarkkinoihin seuraavaksi siirtyä ja tutkia, että miten manipuloidut osakemarkkinat on aina ollut, miten paljon niin kuin tämmöisiä ihan yksittäisiä kikkoja käytetään siihen, että saadaan yksittäisiltä sijoittajilta mahdollisimman paljon rahaa, arvoa siirrettyä tänne. Ja se on niin kuin, sen takia mä tätäkin videoa tahtonut tehdä, koska se on hyvin huolestuttava kehityssuunta, että 5-10 vuodessa meillä on olemassa semmosia yhtiöitä kuin Black Rock ja Vanguard, joilla niin kun, jotka tulee pitämään hallussa niin kun yli puolta kaikesta valuutasta, mitä, tai ei valuutta, rahasta, kaikesta rahasta, mitä on olemassa, niin heillä tulee olemaan hallussa yli puolet siitä, niin kuin 30 triljoonaa. Siis niin kuin, ja tämä on se, mihin me ollaan menossa, hyvin nopeita vauhtia. Ja mitä siinä vaiheessa, kun joku, jollakin on hallussa raha, finanssi, kaikki, niin kuin Vanguardillakin on hyvin pieni sijoitusporukka, en tiedä tarkkaa lukua, mutta puhutaan niin kuin muutamista tuhansista niin kuin ison luokan sijoittajista. Niin sitten tosissaan, kun on tämä finanssipuoli hallussa, niin mitä sillä rahalla pystyy tehdä? Rahallahan hallitaan ruoan tuotantoa ja jakelua, sillä hallitaan meidän terveydenhuoltoa, terveyspalveluita, sillä hallitaan tuotantoa ja se, että kellä on rahaa, niin hän määrää, miten minä elän. Näin tämä maailma toimii niin kuin tällä hetkellä ja se on vaan niin kuin semmoinen korporaatiomaailma, kuulostaa vaan niin kuin ihan vääränlaiselta. Ja ainoa tapa, millä me niin kuin voitaisiin päästä tästä tilanteesta niin kuin parempaan tilanteeseen, on se, että ihmiset herää tähän tilanteeseen, että minkälaisen pyramidihuijauksen keskellä eletään. Ja sitä kautta ihmiset alkaa protestoimaan, ihmiset alkaa kerääntymään joukkoihin. Ja jos mitä enemmän annetaan vallan keskittyä ja rahan keskittyä tietyille henkilöille, niin sitä vaikeampaa ihmisten on alkaa keskittyä ja kokoontua, koska kun täällä on hallussa raha, heillä on hallussa media, ruoka, terveys, heillä on hallussa niin kuin koko elämän kaikki aspektit. Se, mihin sinä uskot, se, mitä sinä syöt, se, mitä sinä teet. Kaikki ne valinnat, mitä sulla on, suppeutetaan tiettyihin polkuihin, koulutus on hallussa, niin kuin kaikki opetettu tieto sun muu. Ja kaikki tukee sitä eliitin agendaa, pelkästään sitä, eikä niin kuin... Ja sitten kun uusia lapsia syntyy, niin heille annetaan niin kuin yksinkertainen tie kulkea. Siinä ei niin kuin mitään muuta kuin vaan sulla on tarkoitus vaan elää jonkun toisen pillin mukaan periaatteessa. Ei se ole elämä, ei elämä pitäisi tälle kuulua, että me eletään jossain jonkun tietyn henkilöryhmän mukaan. Elämä pitäisi perustua yhteisöön, ekoyhteisöihin,
rakkauteen, välittämiseen, tämmöiseen kaikkeen niin kuin, kaikkeen muuhun kuin siihen, mitä me ollaan tällä hetkellä, mihin päin me ollaan kulkemassa, niin kuin tämmöiseen oikein eristettyyn, yksinkertaistettuun elämään, jossa niin kuin, uskolle ei ole tilaa pelkästään sille, että se on tuottava ja kontrolloitava ja semmoinen ihminen vaan, joka kuuntelee ja tottelee ja tekee mitä ylhäältä päin sanotaan. Semmoiseen niin kuin juttu. En tiedä. Tähän pitää ihmisten enemmän herätä ja ymmärtää tämä, miten tässä joku just tätä valuuttaa ja rahaa jatkuvasti siirretään tuonne ylös. Tuonne noin. Ja niin kuin alkaa puhumaan näistä asioista, ottamaan selvää, jakamaan tietoa, jotta me voidaan yhdessä rakentaa pikkusen parempi maailma kuin tämmönen, jossa ollaan kastijärjestelmässä, eletään ja on parempia ihmisiä. Täällä ei makseta veroja ollenkaan, mutta täällä maksetaan ihan vitusti. Kaikki pois. En tiedä, mitenhän tässä nyt onnistuu selittämään, mutta parhaani tein. Toivottavasti herätti ajatuksia ja muutenkin sai kyseenalaistamaan tämän meidän velkajärjestelmän, tämän pyramidin kusetuksen. Kattokaa nyt, se on pillu. Tämä pillu pitää täältä rastia. Tämä pitää rastia. Oikeastaan täältä pitäisi rastia suuri osa poissa vaan. Tämä rastia täältä ja hetkinen, olisiko täällä? Ja näin. Kattokaa miten yksinkertainen. Ilari juuri ratkaisi koko maailman kaikki ongelmat. Oi, tuolta pitää myös nuo rastia. Täällä on Dogecoin. Siitähän justiin pyyhittiin kaikki poissa ja kaikille Doge. Eipä siinä, jos jäi jotain epäselväksi, että jos jotain, tuli varmaan aika paljon jotain pieniä asiavirheitä, ihan varmasti korjatkaa kommenteissa ihmeessä ja pidetään keskustelua yllä. Yllä pidetään keskustelua vai miten? Mm-hmm. Ja ei siinä muuta kuin pidetään lippu korkealla ja koitetaan nyt jotakin järkeä sehän tähän touhun, kun vittu, tämmöstä ei katolla!